erittäin arvostettu kansainvälinen tutkijaryhmä on sangen syväluotaavien tutkimusten perusteella saanut selville, että sydän on täsmälleen tämän näköinen ja muotoinen. Sydän jaetaan läntiseen ja itäiseen puolikkaaseen ja sen lisäksi myöskin sitten pohjoiseen ja eteläiseen puolikkaaseen. Ja nyt tässä tämä länsi ja niin, siis vasempaa ja oikeaa. Nythän sydämessä on se hauska puoli, että vasen puoli on oikealla ja oikea puoli on vasemmalla, johtuen siitä, että uhri makaa aina täällä tiskissä selällään. Ja oikean ja vasemman puoliskon välissä on sitten tiivis väliseinä. Ja tänne keulan puolelle jäävät eteiset, eli englanniksi atrium, ja sitten tänne pyrstön puolelle jäävät kammiot, englanniksi ventricle. Ja eteisen ja kammion välissä täällä aina on sitten ne niin sanotut läppäventtiilit, joiden tehtävänä on estää veren virtaaminen siellä sitten ihan väärin ja hassuihin suuntiin. Jos me verrataan meidän sydäntä vaikkapa kalojen vastaavaa, niin meillä on oikeastaan kaksi sydäntä. Meillä on ikään kuin oikeanpuoleinen sydän ja vasemmanpuoleinen sydän. Kalat tulee toimeen yhdellä tämmöisellä, niillä on vaan ikään kuin jompikumpi. Ja tässä mielessä niin tuotekehittelyporukka on tosiaan miehekkäästi hoitanut hommansa, että pumppu on todella tehokas verrattuna vaikka nyt sitten niihin kaloihin tieteelliseltä nimeltään fisut. Täältä sydämen oikeasta kammiosta pumpataan veri keuhkoihin tuuletettavaksi. Ja tuolta keuhkoista veri sitten kaikin puolin raikkaana palaa tänne vasempaan eteiseen. Vasemmasta eteisestä se menee eteiskammioläppien kautta tuonne vasempaan kammioon. Ja täältä lähtee sitten meidän elimistömme kaikkein jytyköin letku, nimittäin aorta. Se on tuollainen peukalon paksunen, erittäin ryhdikäs, suorastaan puutarhaletkumainen sellainen jämäkkä putki. Jos sen painaa lyttyy, niin se heti hoitis. Se on suorastaan vaikea painaa ruttuun, se on niin lihaksikas seinämältään. Ja se ei ole mitenkään ihme, koska aortan täytyy kestää koko se verenpaine, mikä tuolta sydämestä tulee sillä tarkoituksella, että sen paineen pitää sitten riittää kaikki alle tänne ruumiiseen. Nimittäin aorta kuljettaa verta kaikkiin meidän elimiin, olipa kyseessä sitten aivot tai vaikka ukkovarvas, niin sinne aorta sen johtaa, tietenkin sitten haarautuen yhä pienempiin ja pienempiin suoniin. Ja tätä kutsutaan nyt sitten nimellä iso verenkierto. Toisaalta nimeltään se on systeeminen verenkierto, systemic circulation. Ja se systeemi eli järjestelmät, se ruokkii tätä kokonaisjärjestelmää. No nythän nämä kaikki meidän elimet sitten kuluttavat siitä verestä hapen ja se palaa täältä sitten tänne sydämen oikeaan eteiseen, mistä se siirtyy taas läppäventtiilien ohjaamana tuonne oikeaan kammioon. Ja sieltä, niin kuin totesimme, niin menee tuonne keuhkoihin tuuletettavaksi. Ja tästä keuhkoissa tapahtuvasta verenkierrosta käytetään nimitystä keuhkoverenkierto tai pieni verenkierto. Tietysti jos tuohon kohtaan pistää O, niin sitten ollaan niin kuin tämmöisissä veroilmoituksen täyttö tunnelmissa. Näillä kullakin letkulla täällä on oma nimensä, eli tämä ykkönen tässä olisi nyt sitten aorta. Tuo kakkonen, joka tuo verta tuolta isosta verenkierrosta, on oikeasti itse asiassa kaksi, koostuu kahdesta osassa niin, että ylävartalon alueelta tänne oikeaan eteiseen tulee letku nimeltä yläonttolaskimo. Vaikkapa eturaajoista ja pään alueelta veri palaa eteiseen yläonttolaskimoa pitkin. Ja sitten tänne eteiseen tulee ihan toinen erillinen letku alavartalon elimistä, vaikkapa tuolta maksasta ja alaraajoista, munuaisista. Ja se on nimeltänsä alaonttolaskimo. Mutta tällainen ikään kuin tätä verenkierron perusideaa tarkasteltaessa meille riittää se, että täältä tulee niin kuin yksi tämmöinen paluuletku. Mutta siis oikeasti niitä tulee toinen ylhäältä, toinen alhaalta. Se on siis ylä- ja alaonttolaskimo, toi yksi sininen nuoli tässä nyt olevina.
Sitten tämä verisuoni, joka vie verta sydämestä keuhkoihin, on nimeltänsä keuhkovaltimo. Ja se suoni, joka sieltä sitten ikään kuin laskeutuu takaisin sydämeen, on keuhkolaskimo. Tommoset hienot letkut, ja niillehän meidän on hyvä panna tänne sitten tosiaan nämä merkkien selitykset tänne tauluun. Mä pikaisesti tuohon virittelen. Voitko sä, Laura, vaikka vähän kääntää kameraa tänne päin? Kansainvälinen kuvausryhmä täällä työskentelee erittäin hienosti. Ykkönen oli aortta, elimistömme suurin valtimo siis. Sitten kakkonen oli ylä. Ja ala on tolaskimo. Kolmosena, mikä siellä nyt oli? Toi, se on keuhkovaltimo. Miten sitä määritteli sitten valtimon ja laskimon käsitteen? Laskimo, se veri tulee sinne sydämiin. Niin, ehkä sen tämän laskimon avulla voisi parhaiten jotenkin muistaa. Että se, ne on aina niitä suonia, jotka laskee sydämeen. Se on niinku se, sellainen meri. Veri. Verimeri tuolla sydämessä, ne kaikki joet laskee. Ne on laskimoita. Ja sitten ne suonet, jotka vie verta sydämestä poispäin, ovat valtimoita. Ja näin ollen tällä letkun värillä, eli veren hapekkuudella, ei ole mitään merkitystä, kun mietitään, onko se joku suoni laskimo vai valtimo. Vaan se voi olla yhtä hyvin punainen tai sininen. Olennaista on tämä virtaussuunta sydämeen nähden. Laskimot tuovat verta sydämeen päin. No näiden keskeisten letkujen lisäksi sitten voimme tarkastella yksinkertaisesti sitä, että miten elimissä veri kiertää ja mitä te tästä sanoisitte noin omin jaloin, että minkälainen on tämmöinen ikään kuin elinten verenkierron perusidea. Jos ajatellaan, että meillä on tässä esimerkiksi joku vaikka haima, selittäkää lyhyesti omin jaloin. Ja mitkäs nämä suonet sitten on nimeltään? Valtimo on se, joka tulee sinne, ja laskimo on se, joka lähtee. Kyllä. Eli tämähän on tosiaan tämä valtimo aina se suoni, joka ikään kuin tulee sieltä sydämestä poispäin ja kohtaa sen elimen. Sillä Heidi asian hienosti siinä esitti, ja laskimo sitten lähtee sieltä elimestä tosiaan laskeutumaan kohti sydäntä. No mitäs täällä elimen alueella sitten tapahtuu? Täällä on hiukan. Niin. Se on oikein semmoista niin kuin suorastaan pesusienimäistä hiussuonistoa tuolla elimessä. Ja veri ei toisin sanoen poistu tuolta verisuonista. Jopa noiden elinten alueella niin se pysyy pienen pienissä verisuonissa se veri. Mutta miksikäs sitä sitten sitä tilannetta sanotaan, jos tuota veri karkaakin tuolta verisuonistosta ulos? Se on mustelma, eli veren purkauma, niin, ja tietysti sitten haava. Haava, jos se tulee täällä ihon pinnassa, semmoinen vaurio. Ja nyt esimerkiksi jossain kolaritilanteessa, tai jos te tipahdatte vaikka tuolta 7. kerroksesta pyöräsuojan katolle, niin te todennäköisesti saatte semmoisia tällejä, että teillä joku elin vähän tuolla murskahtaa. Ja voi olla, että te näytätte päällisin puolin täysin hyvinvoivalta, mutta salaa sitten tosiaan tuolla sisällä joku elin onkin vähän murskautunut, ja siellä sitten toi sisäinen verenvuoto johtaa siihen, että veri poistuukin teillä verisuonista ja kertyy tänne esimerkiksi vatsaonteloon. Ja se on sitten aika vakava tilanne, että se on siis ihan yhtä vakava kuin tällainen ulkoinenkin haava. Et veri poistuu verenkierrosta ja siinä äkkiä sitten iskee niin sanotusti shokki. Eli veri ei enää riitä pitämään yllä riittävää verenpainetta kaikkiin elimiin. Näin ollen, jos käy niin, että te joskus vaikka jäätte auton alle tai itse suutuspäissänne jyräätte jonkun ihmisen tuolla, niin se on sitten aina vietävä tai hakeuduttava lääkärin juttu sille ja oltava jonkun aikaa tarkkailussa. Että voi olla, että ihminen, joka on niin kuin hetken aikaa ihan ok, niin vähän ajan päästä rupeekin sitten pyörtymään, kun on jäänyt huomaamatta, että siellä sisällä onkin tapahtunut jotain, vaikka ulkoisesti on ihan kunnossa.
sitten näistä elimistä tuo, anteeksi te siellä kotikatsomassa, nyt teillä varmaan niska nyrjähti. Mutta onneksi ollaan täällä lääketieteen luennolla, niin heti on apukin lähellä. Niin, näistä verisuonista nyt sen verran, että nämähän nimetään siis aina sen elimen mukaan. Että jos tämä on vaikka haima, niin toi on haimavaltimo ja tämä on haimalaskimo. Jos tämä on perna, niin se on pernavaltimo, pernalaskimo, niin päin pois. Eli varsin yksinkertaista sillä tavalla. Sitten erikoistapauksena näistä elimistä täytyy tarkastella maksaa. Tuossa on maksalaatikko eli leverlooda tieteelliseltä nimeltään. Ja nythän maksa on elin siinä missä kaikki muutkin. Maksaan tulee valtimo ja se tulee aina tuolta itse asiassa maksan portista, mutta se tulee aortasta päin. Aorta menee tuolla lähellä selkärankaan. Mä aina piirrän sen täältä ikään kuin vasemmalta tulemaan. Mun on silloin jotenkin helpompi pysyä järjissäni. Ja sitten maksasta lähtee maksalaskimo, joka oikeasti poistuu kyllä tuolta maksan yläpinnalta. Eli ihan normaali on toi maksan verenkierron perusidea. Ja siellä on hiussuonisto. Mutta nyt tämän perusverenkierron päälle tulee ikään kuin uusi leijeri. Tämmöistä Photoshop-kieltä ajatellen. Ja se uusi leijeri on nyt sitten veri, joka kuljettaa ruoansulatuskanavasta imeytyneitä erilaisia aineita mukanaan. Sieltä tulee ravintoaineita, mutta niiden joukossa lymyilee erilaista roskasakkia, kuten vaikkapa vanhoja polkupyöriä ja hetekoita, jotka pitää saada sitten suodatettua tai ainakin kesytettyä. Ja tämä verisuoni, joka maksaan tuo verta tällä tavalla ikään kuin turvatarkastuksen, tämä on vähän niin kuin lentokentän turvatarkastus, on nimeltänsä maksan porttilaskimo. Ja porttilaskimo on pitkin esimerkiksi vaikkapa alkoholi sitten jonottaa tuonne turvatarkastukseen. Mä laitan tohon nyt vaikka, että se on maksan porttilaskimo. Ja joillakin urheilijoilla on se taipumus, että ne käyttää kauheita alkoholimääriä ihan säännöllisesti, niin että toi voisi olla tämmöinen sporttilaskimo, niin siitä ne sitten muistaisi. Ja nythän porttilaskimon suulla tuolla maksassa on semmoinen säätelyjärjestelmä, että kun maksa ei pysty käsittelemään määränsä enempää haitta-aineita, niin se jarruttaa tätä saapuvan veren määrää, jolloin tähän porttilaskimoon tulee kova paine. Ja sen seinämiä lävitse tihkuu vatsa onteloon tänne elimien väliseen tyhjään tilaan veriplasmaa, joka sitten saattaa saada maahan pömpöttämään. Ja se on nyt sitten se niin sanottu kaljamaha. Mutta se maahan pömpötys voi tietysti tulla muistakin haitta-aineista. Että jos esimerkiksi tekee hyvin paljon vaikka liuottimien kanssa töitä, jos nyt on vaikka maalari eikä käytä asianmukaisia suojavarusteita, niin niitä liuotinaineitakin maksa sitten käsittelee. Ja sekin voi aiheuttaa tuon ihan saman pömpötyksen. Ja nyt se on todella sitten se kaljamaha semmoinen, kun tänne lyö, niin tuolla hetken aikaa alkko lotisee. Erotuksena sitten ihan tämmöisestä niin kuin syömällä hankitusta turvotuksesta, että se ei ole varmasti rasvaa. Mutta niin kuin tiedämme, niin kyllähän alkoholissa on myös hyvin paljon energiaa, joka sitten varastoituu elimistöön myöskin rasvana. Mutta toi on se varsinainen kaljamaha. Tuleeko mieleen, että tästä aiheesta, näistä asioista jotain kysyttävää? No siis, koska ei se kaikki voi mennä mihinkään maksaan, kun jos sä vaikka syöt sen lihapullan,
niinhän se lihapulla itsessään mene sinne maksaa vaan ne ravintoaineet siitä, että jäähän sinne kaikkea ylimääräistä, mitkä sitten tulee vessan pönttöön alas. Niin ei ne kaikki nyt varmaan sinne maksaa kuitenkaan menossa. Joo, tätäkö te tarkoititte? Joo, että siis kun me syödään sapuskaa, niin sehän tuolla ruoansulatuskanavassa hajotetaan ruoansulatusentsyymeiden toimesta. Että ravintohan sisältää niinku rasva-aineita, proteiineja, sokereita ja sitten nukleiinihappoja eli DNAta ja RNAta. Nämä on niinku nämä keskeisimmät tämmöiset isot yleiset molekyylit, joista kaikki elävät otukset koostuvat. Ja nämä on aika isokokoisia molekyylejä, jotka pilkotaan perusosikseen. Esimerkiksi vaikka proteiinit, niin ne hajotetaan yksittäisiksi aminohapoiksi. DNA ja RNA hajotetaan yksittäisiksi nukleotideiksi, eli niin pieniksi yksiköiksi, että niissä on aina vain yksi emäs sokeri ja fosfaatti kimpassa. Ja nämä tämmöiset pienet molekyylit sitten lähtee seilaamaan tuolla meidän verenkierron mukana kohti meidän soluja, joissa vaikkapa hauen sisältämistä proteiineista tulee pasivilppaleominaisia proteiineja. Ja nyt sitten näiden tärkeiden aineiden mukana siellä voi olla sitten jotain myrkkyjä. Et hauki on voinut syödä elohopeavitosia pikkukaloja, jotka on varastoutunut haukeen. Ja niinpä ne sitten täällä maksassa yritetään saada pysähtymään ne haitalliset aineet. Ja maksa varastoi sitten niitä esimerkiksi juuri raskasmetalleja. Sen takia ei suositella, että vaikkapa maksaa syötäisiin ihan alituiseen, että onko se nyt niin, että kerran kahdessa viikossa voi suht turvallisin mielin syödä. Mutta että kun me syödään ruokaa, niin siinä ruoassa on myös sellaisia yhdisteitä, joita meidän elimistö ei pysty hajottamaan. Ja toisaalta yhdisteitä, jotka eivät ehdi hajota tämän reissun aikana. Ja ne on sitten sitä tavaraa, joka viedään kukkamultana uusiokäyttöön sitten tuolta vedenpuhdistuslaitokselta. Että se mitä meistä aina aamulla lähetetään tuliaisina tuonne Viikin vedenpuhdistamoon, niin on sitten juuri näitä aineita. Tuliko siinä, oliko nähnyt niitä näkökulmia, että te ajoitte takaa? Hyvä homma. Tällä ruoansulatuskanavan alueellahan on tietysti kanssa tarvetta verelle ihan sen suoliston omien solujen aineenvaihdunnan turvaamiseksi. Et tietysti suolisto on elävää siinä, missä vaikka ihokin, ja sinne pitää saada happea ja veren mukana sitten ravintoaineita. Että tämä suolisto sinänsä itse ei suoraan siitä ravintomassasta niitä ravintoaineita tai itsensä, vaan ne imeytetään nimenomaan vereen ja sitten ne tulee täältä vasta niin kuin paluupostissa sitten sinne suolistoon. Suolilieven valtimoita pitkin, niistä me puhutaan, kun tätä verenkiertojärjestelmän perussuonitusta tuossa sitten lähitunteena vähän ruonitaan. Mutta tällaisia nämä ovat. Tässä kun me piirrettiin toi sydän tuohon taululle, niin ihan sellaisena keskeisenä ideana oli se, että kun näitä on vähän vaikea näitä meidän elimiä ihan sellaisinaan, niin kuin ne oikeasti on, niin muistaa ja piirtää ja hahmottaa, niin tällaiset kaavakuvat, joihin saa ikään kuin ne perusideat kiteytettyä, niin on monesti ihan käyttökelpoisia. Kokeeseen piirtää tuollaisen sydämen. Kyllä te voitte kokeeseen piirtää tällaisen sydämen, jos ei toisin pyydetä. Saadaan muuten ympäröissä tuollaisia kaavakuvia. Ilman muuta. Nämä on Biosassa ja Maansassa niin kuin kuvien piirtäminen on kauhean tärkeää, koska nämä on valtavan vaikeita asioita monesti niin kuin pelkästään kielellisesti ilmaista. Et sen esseen korjaaja näkee monesti sit sitä kuvasta niin kuin yhdellä silmäyksellä, että onko kirjoittaja ymmärtänyt sen asian. Silloin ei tarvitse sitä tekstiä sit niin hirveän tarkkaan ehkä analysoidakaan. Mutta muistakaapa, että essee on kuitenkin aina siis tekstiä. Ja kun käytätte kuvia, niin siinä on tärkeää, että te käytätte niitä muodollisesti oikein. Ja muodollisesti oikea kuvien käyttäminen on seuraavanlaista. Suoritan tähän kummausliikkeitä. Ja ympäröissä on sydämessä niin kuin yhtä yksinkertaisesti ollut tuossa, vai pitääkö kyllä se hienompi versio? Ei, vaan tai se riippuu. Siis ei mikään estä teitä piirtämästä sitä hienoakin versioa.
Ja voisi olla ihan hyvä meidän, mä vähän ajattelinkin sitä, että me opeteltaisiin piirtää myös toi hieno versio. Mutta jos te tekstissä mainitsette, että oheinen kaavamainen esitys havainnollistaa nyt näitä keskeisiä piirteitä vaikka verenkierrosta, niin, niin totta kai te silloin voitte piirtää oheisen kaavamaisen esityksen. Mutta kun käytätte kuvia tekstissä, niin teidän täytyy silloin suunnitteluvaiheessa, esseitä suunnitellessa, niin tehdä niille kuville ikään kuin varaukset. Tämä on hei tärkeä pointti, että kun te kerrotte esimerkiksi nyt vaikka jostakin sydämen verenkierron perusideasta, niin teillä on tuo otsikko tietysti, että niin ja näin. Ja sitten teillä on sitä leipätekstiä, että no verisuonet on näitä ja ne kulkee tällä ja tällain. Ja sitten te laitatte suluissa kuva 1. Ja sitten te piirrätte tähän koko, varaatte niin kuin koko paperin levyisen alueen, johon te sen kuvan sitten sijoitatte tähän asianomaiseen kohtaan ja kirjoitatte tietysti siihen, että no se on nyt just se kuva 1. Ja tämän jälkeen te rupeatte kertomaan seuraavasta asiasta, että jaha, nyt on sitten niin ja näin. Ja taas sen kappaleen jälkeen sulkuihin, että kuvaa 2. Ja sitten on se uusi paperi, jossa on sitten ensimmäisenä tuossa noin se, taas se kuva 2, ja te kirjoitatte siihen alle, että tämä on nyt se kuva 2. Et varaatte aina kuville niin kuin ihan kunnolla koko sivun levyisen tilan, että ne tulee. Voi tehdä myös kuvatekstit, sekään ei mitään haittaa. Mutta tämä on tärkeää, jos te vaan sinne pistätte kuvia niin kun jotenkin tekstin syövereihin, ettekä vaan niihin asiaan niin kun kunnolla näitä selityksiä, niin silloin niistä on, silloin se ei ole hyvä juttu. Mutta kun te osoitatte sen, että ne kiinteästi liittyy teidän tekstiin, niin se on äärimmäisen tyylikästä. Siitä vaan. Meillä on verenkiertoasia tässä mukavassa jamassa, ja nyt tähän väliin sopii tuolta ykköskurssista peräisin olevia näkökulmia pari. Nimenomaan ykköskurssin eläinten yksilön kehitystä käsittelevät asiat mä ihan pikaisesti kertaan, koska ne tuottavat ne anatomiset rakenteet, jotka sitten täällä meidän anatomian luennolla tulee tuon tuostakin vastaan. Luetelkaas pikaisesti eläinten yksilön kehityksen vaiheet. Morula. Morula on yksi. Sieltä niitä tulee, joo. Psykotti, morula. Mikäs tässä? Niin, siellä on se semmoinen ontelovaihe. Joo, gastrula. Ja sitten on tämmöinen kuin neurula, jossa kehittyy tuo keskushermosto sitten vielä. Tämmöiset vaiheet seuraa toinen toisiaan. Tilannehan oli semmoinen, että alkeellisimmilla eläimillä näistä vaiheista toteutuu vain nämä ihan ensimmäiset, ja sitten kehittyneimmillä eläimillä tämä mennään kokonaan tämä hommelin lävitse. Ja siellä kehittyneimmissä eläimissä sitten oli myöskin 3 erilaista niin sanottua ruumiin ontelotyyppiä. Määritelkääs lyhyesti käsite ruumiin ontelo. Ne on alkiokerrokset. Sinne päin kyllä te olette ihan ruumiin ontelo. Mitäs te sen määritte? Lukee silleen, että on tyhjä tila, joka ympyröi ruumiin ontelokauhaa. Ruoansulatuskanavaa se ympäri. Ai joo. Siinä on sanaa. Joo. Jenna tuolla, sulla on siellä ykköskurssin muistiinpanot, onks nää? No niin, semmonen on kuin valen ruumiontelo yhtenä tommosena vähän alkeellisempien eläinten ruumiontelo tyyppinä. Se tyhjä tila on sisäinen. Joo, näin on. Ruumiontelo on tyhjä tila, joka on jossakin ruoansulatuskanavan ulkopuolella. Mutta ei nyt unnis mielellä.
Joo, ne nielaisut liittyy siihen. Lähdetään tätä vähän tarkastelemaan. Tuossa on toi gastrula-vaiheiden alkio tässä listassa. Ja tämä on sellainen alkiovaihe, jossa syntyy kolme sisäkkäistä kerrosta. Esimerkiksi nyt vaikkapa meille ihmisille. Ja nyt kun tämä on ihmisen anatomia ja fysiologia, niin me voidaan nyt ihan pitäytyä tässä meidän ihmisten maailmassa. Eli gastrula-vaiheinen alkio koostuu kolmesta sisäkkäisestä putkesta. Ja ne kolme sisäkkäistä putkea ovat niin sanottuja alkiokerroksia. Tämä ulomainen putki, mikä tämän kerroksen nimi on? Ektodermi, eli ulkokerros. Sen sisäpuolella on keskimmäinen alkiokerros, mikä tämä oli nimeltään? Se on mesodermi. Ja sen sisäpuolelta vielä löytyy sitten kolmas putki, mikä tämä on? Endodermi, joo. Ekto, meso ja endodermi. Nämä kolme kerrosta syntyvät tässä gastrula-vaiheessa. No näistä jokaisesta kerroksestahan syntyy sitten tiettyjä kudostyyppejä, jotka ovat läpi koko, ja myöskin elimiä, jotka ovat läpi koko eläinkunnan samoja. Ektodermi, joka on täällä uloimpana, tuottaa ihon, mutta sen lisäksi se tuottaa keskushermoston, ja siitä syntyy myöskin sit meillä selkärankaisilla kallon litteät, levymäiset luut, niin sanottu ihokallo. Se on tuo näkyvin osa meidän pääkalloaan, tällaista ektodermaalista alkuperää. Sitten tästä keskimääräisestä alkiokerroksesta, eli mesodermista, syntyy kaikki muut luut. Sen lisäksi myöskin sitten lihakset, veri ja myöskin virtsan eritykseen liittyvät rakenteet, kuten vaikkapa munuaiset. Ja kas kummaa, tuosta keskimääräisestä alkiokerroksesta syntyy myöskin sitten niin sanottu ruumiinontelokalvo ja suolilieve, joita tuossa hetken päästä nyt vähän sitten tarkemmin pällistellään. Ja sisimmästä alkiokerroksesta eli ektodermista syntyy ruoansulatuskanava, koko tämä letkujärjestelmä suusta poistoaukkoon. Siitä syntyy myöskin keuhkot ja sitten siitä syntyy maksa ja haima. Ja haima ja maksahan nyt on näitä niin kuin ruoansulatuksen maailmaan liittyviä keskeisiä rakenteita. Maksa nyt sinänsä ei tuota noita ruoansulatusentsyymeitä, mutta sappinestettä se tuottaa, joka sitten helpottaa ruoan hajoa, ravinnon hajoamista. Ole hyvä. Mikä oli ektodermi ja mesodermi? Endodermi on toi sisimmäinen. Kirjoita sinä vaikka tuohon. Mä voin vielä kirjoittaa ne. Ei tule tänään tää nettiin. Mulla on nyt noita kokeita vielä korjattavana, että nyt voi olla, että menee ensi viikolla johonkin asti, ennen kuin mä saan editoitua ton oppitunnin. Ektodermi, mesodermi ja sitten oli endodermi. Ja mitä niissä muodostuu, niin viititsä vielä laittaa ne? No mä voin laittaa nekin. Ektodermista tulee siis iho, keskushermosto. Ja sitten kallon levymäiset peitinluut, mä en sitä nyt kirjoita tuohon. Mesodermista taas tulee ehkä kaikkein keskeisimpinä rakenteina suolilieve. Ja ruumiinontelokalvo, joka sitten tuossa hetken päästä, kun katsomme vähän, että mikä se ruumiinontelo oikein on, niin sen merkitys tulee siinä näkyviin. Suolilieve, ruumiinontelokalvo, sitten lihakset, veri ja kaikki loput luut ovat tätä mesodermia. Pannaan nyt tuo veri, luut, lihakset. Ja keskimmäisestä alkiokerroksesta ne olikin, eiku tossahan ne oli siis, keskimmäisen alkiokerroksen tuotteet. Sitten endodermi oli siis se, mikä vielä täällä nyt puuttuu, ja siitä tulee ruoansulatuskanava. Ruoansulkanav, olisiko näin hyvä. Keuhkot, maksa, haima. Katsotaan hetken päästä sitä. Tämä on ikään kuin nyt johdanto juuri tähän suolilieveen ruumiinontelokalvon maailmaan. Että tuosta me seuraavaksi tosiaan niihin sitten. Läks jotain läks?
paneudutaan. Ei tuo nyt kirjasta sillä lailla mitään uutta luettavaa tällä erää. Rakennetaan vähän näitä perusteita. No mut jos se nyt on, ei. Siihen juuri opiketta oli tänään. Joo, jos se viittyy. Joo, lippätil. Voitte hei mimmit! Voitte vaikka Vilsa ykkösestä, hei voitte kerrata ne eläinten yksilön kehityksen vaiheet. Niin. Siellä on Suoli ja Peter Rumi on tuolla kaulut. Katsokaa sieltä. Yritän vähän kuivata. Tuta tosta nopea. Noin, kolme alkiokerrosta gastrulaatiohan syntyvät sen semmoisen nieleskelyn kautta, jota ykköskurssilla kovasti katseltiin. Voisitte sieltä sen kerrata. Mutta nyt me seuraavaksi sitten tutustumme siihen, millä tavalla nuo kolme alkiokerrosta osallistuvat anatomisesti merkittävien suoliliepeen ja ruumiontalokalvon syntyyn. Kun tässä katsotaan alkiota sen verran tällainen sivuvinkkelistä, että nämä näkyy ikään kuin sisäkkäisinä putkina nämä rakenteet, niin nyt seuraavissa kuvissa mä vedän tämän ihan kohti suoraan poikki, niin että nämä näkyy vain ympyröinä nämä rakenteet. Et kuvitelkaa koko ajan se alkio siihen pitkänomaiseksi. Mutta tuossa seuraavassa vaiheessa nämä kolme sisäkkäin olevaa alkiokerrosta alkavat käyttäytyä hauskasti. Tässä on ikään kuin tuo lähtötilanne, mikä tuossa äsken tuli esille. Kohti suoraan poikki leikattuna tämä sisäkkäisten alkiokerrosten sävyttämä alkio. Gastrulaation jälkeen tämä keskimmäinen alkiokerros jakautuu täällä vatsan puolella kahtia, niin että tänne muodostuu tavallaan ikään kuin tuollainen välipohja tämän ruoansulatuskanavan alle. Tuossa on tuollainen välipohja, joka syntyy tästä keskimmäisestä alkiokerroksesta. Ja tämä pieni hymy, mikä tuohon jää tuon välipohjan alapuolelle, on sitten nimeltänsä ruumiinontelon aihe. Jenna. Onko tuo nyt noin niin kuin noin kaksi epäviralla, onko ne junalla vai toi sininen on. Ne on oikeesti, ne on kiinni toisissaan. Niin, mä just mietin, että kyllä, että ja oikeastaan, no joo, tuossa se nyt tuolla videolla tää nyt näkyy sitten. Jos te katsotte tätä videoa myöhemmin, niin te voitte siinä sitten ikään kuin tämän lähtötilanteen, että nämä on nämä kolme sisäkkäistä putkea tuolla. Mutta toi mitä Jenna nyt sanoi, niin todellakin tämä ektodermi ja mesodermi ovat nyt kiinni toisissaan oikeasti tässä. No tuolla on siis ruumiinontelon aihe, tämä tämmöinen mesodermin sisälle lohjennut pieni ontelo. Mä laitan sen tähän, ruumiinontelon aihe. Ja kun se on vasta aihe, niin tässä epäilemättä on käymässä niin, että toi ruumiinontelo alkaa suureta. Ja niin onkin, että tämä välipohja, mikä tänne mesodermiin syntyi, tuolla siis menee ikään kuin alkion koko pituudelta tuollainen lattia, välipohja. Niin tämä välipohja alkaa kiivetä kohti alkion selkäpuolta. Ja seuraava kehitysvaihe onkin nyt sitten semmoinen, että kun meillä on toi mesodermi tuolla, niin nyt se välipohja on kiivennyt jo tuonne aika ylös. Toi tossa on nyt toi ruumiin ontelon aihe, R-ont aihe. Mä tarkistan vielä, että täällä kansainvälisessä kuvalähetyksessä näkyy, juu, hienosti näkyy.
Täällä ulommaisena on ektodermi tuolla noin. Ja endodermi jää tuolla pikkuhiljaa tämän mesodermista kohoavan välipohjan halaamaksi. Tuolla ruvansulatuskanava kököttää tää välipohja täältä pikkuhiljaa ympäröi sen. Vähän niin kuin makkaran kuori. Ja nyt kun tää ruumiontelo täällä vielä yhden pykälän suurenee, niin sitten saavutetaan tän meidän anatomiamme huipentuma tietyllä tavalla. Ruoansulatuskanava nimittäin nyt sitten saa ympärilleen todella tästä mesodermista muodostuvan tällaisen kuoren, joka tuntee nimen suolilieve. Ja tämä kyseinen kuori myöskin ripustaa tämän ruoansulatuskanavan. Se tavallaan tikkaa sen hienosti kiinni tuonne meidän selkäpuolellemme niin, että kaikki suolen mutkat pysyvät hyvässä järjestyksessä, eivätkä sotkeudu. Joo, morjens. Ne eivät pääse menemään solmuun, kun tämä suolilieve tikkaa tämän koko suolen tuonne selkäpuolelle. Ja sitten samalla se suolilieve myöskin päällystää sitä suolta tuollaisena makkarankuorena. Ja koko komeuden ulkopuolella täällä sitten toi ektodermi muodostaa suojaavan ihon ja noin kaikki muut rakenteet, mitä tuossa totesin. Mä nyt tähän kuvaan pistän nämä alkiokerrokset tällä ihan kiinni toisiinsa. No nyt me havaitsemme, että koko toi otus on silkkaa tyhjää tilaa täynnä. Täällä on tällaista tyhjää ihan kamalasti, ja tämä on nyt nimeltänsä sitten se ruumiin ontelo. Mutta sepä ei ole kauaa tyhjää tilaa, nimittäin sinne ruumiin onteloon alkaa sitten kehittyä sisäelimiä, mutta se tarjoaa ikään kuin mahdollisuuden sisäelinten synnylle, että tonne olisi kiva nyt saada jotain tavaraakin sisään. Ja tässä ruumiinontelon ulkoseinämässä on nyt sitten kalvona toi ruumiinontelon kalvo, joka on muodostunut kanssa, niin kuin huomaatte, keskimmäisestä alkiokerroksesta eli mesodermistä. Ja ehkäpä tähän kuvaan voidaan jo ruveta sitten liittää vaikka tätä perspektiiviäkin vähän se, että jos tämä olisi nyt tämmöinen hieman sivusta kuvattu tämä alkio, että tuolla olisi tuo alkion peräpää vaikka, niin tämä ruoansulatuskanava kulkee tuolla. Ja tämä ripustin seuraa ruoansulatuskanavaa tämän alkion koko pituudelta, että tuolla se ruoansulatuskanava menee ja suolilieve todella ripustaa sen koko pituudelta tuonne selkäpuolelle. Tuollainen se niin anatominen meidän perusrakenteemme nyt sitten on. Eikö se ole ihan kiemuralla? Se on sitten kiemuralla oikeasti kyllä. Lähtötilanteessa se lienee tuommoinen kohtalaisen suora, mutta sitten kun ruoansulatuskanava siinä kypsyy vähitellen, niin sinne tulee sitten riittävä määrä pituutta, erilaista mutkaa. Tuleeko tuosta kysyttävää? Ei. No kun tuohon videolle tämä nyt tallentuu, niin mä tähän ikään kuin sarjakuvana tuohon samaan kuvaan nyt sitten seuraavaksi piirrän vielä senkin, että miten nämä sisäelimet sinne oikein tulevat. Suurin osa näistä sisäelimistä syntyy tämän sisimmäisen alkiokerroksen pullistumina. Esimerkiksi vaikkapa keuhkot muodostuvat siten, että tästä alkuperäisestä ruoansulatuskanavan aiheesta pullistuu keuhkosilmut tänne ruumiin onteloon täällä rintaontelon seutuvilla. Ja sitä mukaan, kun nämä keuhkosilmut täältä pullistuu, niin toi suolilieve venyy ja paukkuu niiden päälle.
muodostaen keuhkopussit. Eli ne on siellä jämäkästi, näpäkästi integroituina tähän kaikkeen muuhun anatomiaan ne keuhkot, että ne ei pääse sieltä karkailemaan rajussakaan menossa. Samaten esimerkiksi maksa. Suurin osa elimistä syntyy tuolta endodermista, esimerkiksi maksa ja haima myöskin, niin samalla tavalla maksa silmuna. Normaali maksahan painaa 1,5 kiloa, eli se ei tuolla niin kuin ihan irrallisena kauaa olisi toimintakykyinen. Mutta ruumiontelokalvosta puolestaan muodostuu sitten lähinnä virtsan eritykseen liittyvät rakenteet, eli munuaiset, virtsan johtimet ja virtsarakko. Ja tilanne onkin juuri sellainen, että nyt kun tämä mesodermi, todella keskimmäinen alkiokerros, synnyttää munuaiset, niin sinne muodostuu munuaissilmu tänne selkäpuolelle. Ja kun ne ovat tätä mesodermaalista alkuperää itsekin ne munuaiset, niin toi mesodermi siinä sitten venyy ja paukkuu niiden päälle kalvotaskuiksi. Että ne on siellä tiukasti kiinni sitten ne munuaisetkin. Tunnetaan myös sellainen sairaustila kuin löysämunuainen, joka tarkoittaa sitä, että tämä pussi ei olekaan oikein jämäkkä, vaan ne liikkuu siellä, se on sen sentin verran, ne munuaiset pääsee siellä tärinässä hötkyilemään, ja ihminen, jolla on löysämunuainen, niin ei nyt mielellään sitä kauheasti hyppele ja harrasta vaikka syöksylaskua tai lumilautahyppyjä. Tekee sen verran mojovaa. Mut se on merkki siitä, että tosiaan tässä on vähän tässä kehityksessä niin kuin yksityiskohdissa ollut hiomisen varaa. Mutta näin. Tällaisina silmuina pikkuhiljaa ne sinne sitten ne elimet erilaistuu näistä alkuperäisistä suoliliepeistä ja ruumiontelokalvosta työntyen tuonne ruumiin onteloon. Joo, se hilluu. Gastrulaation jälkeen välittömästi, niin näähän on nämä kolme alkiokerrosta todella siellä hillumassa irrallaan. Ja no itse asiassa sen gastrulaation aikana, sen loppupuolella jo, niin tämä sitten muodostuu nämä suolilieve ja ruumiontelokalvo. Että siinä niin kuin menee vähän päällekkäin näitä kehitysvaiheita, mutta se nyt voisi tällaan ajatella, mallittaa sen näin. Miten ne voi olla irrallaan? Onko siellä joku tyhjiä? No on tavallaan joo. Että mulla ei ole nyt sitä ykköskurssi, olisiko mulla se ykköskurssin semmonen kalvokuva, jossa näkyy se, miten ne on. Mä otan tuolla yhden kirjan, missä mulla se on se. Missä se mulla on? Sitä kyseistä kirjaa, aika kalvoa, se on näköjään himassa, mutta niin ne on todella ne kolme alkiokerrosta siinä välittömästi gastrulaation jälkeen, ne on niin kuin irrallaan. Kolme erillistä ja erityyppisten solujen muodostamaa sisäkkäistä tyttöä. Jos ei näistä sen kummempaa kysyttävää, niin hieno hommeli. Nyt ihminen on nisäkäs ja meillä
anatomiassa erittäin hallitseva ja keskeinen rakenne on sitten pallea. Olen pollea siitä, että minulla on pallea. Ja pallea puolestaan syntyy ruumiinontelokalvon poimuna. Piirrän oheisen kaavion. Jos ajatellaan, että tässä olen minä pitkittäisleikkauksena, niin täällä ulomaisena on ektodermi ja sisimmäisenä kulkee upeasti sitten ruoansulatuskanava tuolla noin. Toi vihreä kerros tuolla on ruoansulatuskanava. Tää on siis pitkittäisleikkaus, tuolla on suu. Ja täällä alhaalla on sitten poistoaukko. Jälleen sillä on tuommoinen tieteellinen nimi kuin peheva. Ja niin kuin totesimme, niin ruoansulatuskanavaa päällystää mesodermista kehittyvä suolilieve. Tuossa menee hienosti suolilieve. Ja ruoansulatuskanavaa ympäröi ruumiin ontelo, jonka ulkoseinämää päällystää ruumiontelokalvo, joka sekin on syntynyt tästä mesodermistä. Eli tässä on pitkittäisleikkauksena toi samainen kuva, joka tässä on poikkileikattuna. Toi on siis pitkittäisleikkaus. Meneekö teillä nyt bussi? Kaikki, joilla menee bussi, niin lähtekään viimeisessä bussi. Nyt tässä tämän jälkeen nisäkkäille muodostuu pallea. Ja se syntyy niin, että tähän alkaa tähän mesodermiin muodostua täältä reunoilta tällaiset pienet taskut, jotka taas työntyvät kohti tuota ruoansulatuskanavaa. Te siellä kotikatsomoissa, niin tämä taulu nyt valitettavasti on vähän märkä, mutta ehkä se nyt siitä jotenkin aistittavissa, että todella tämä ruumiontelon kalvo täällä muodostaa tuollaiset kalvotaskut kaikkialta täältä ikään kuin tässä alimpien kylkiluiden kohdalla täältä joka puolelta. Vähän niin kuin siellä olisi sellainen narusilmukka, jota kiristetään pikkuhiljaa, että siitä alkaa tulla tuollainen kalvopohja alimpien kylkiluiden tasolle. Ja kun nämä kalvotaskut täältä työntyvät kohti ruoansulatuskanavaa, niin ne lopulta sitten kasvavat siihen ruoansulatuskanavaan asti. Täältä nämä kalvotaskut. Ja siihen ruumiontelokalvon muodostamaan poimuun kehittyy lihasta. Eli tähän tulee tällainen lihaksesta muodostuva välipohja, joka on sitten ihan tiivis. Ja sen välipohjan keulanpuoleinen osa on nimeltään rintaontelo. Eli tämä A tässä on rintaontelo. Ja se, mikä jää palleasta tuonne pyrstöön päin ruumiinontelosta jäljelle, on nimeltänsä vatsaontelo. Tämä on anatomisesti kauhean merkittävä juttu nyt sitten, kun ihmisen rakennetta ajatellaan. Tai minkä tahansa nisäkkään. Olipa se nyt hevonen, hiiri tai koira. Eli tuossa kohdassa on nyt siis pallea. Ja A on rintaontelo. Ja B on sitten vatsaontelo. Rintaontelo on englanniksi sellainen kuin thoracic cavity. Ja sitten vatsaontelo on englanniksi abdominal cavity. Ja rintaontelossa on sydän ja keuhkot, eikä sitten juuri muuta. Kateen korva siellä on tuohon murkkuikään saakka. Ja vatsaontelossa taas on sellainen sisäelin, jonka nimi on muut rojut. Tämä muut rojut -niminen sisäelin niin käsittää muun muassa maksan, mahalaukun, haiman, pernan, pohjukassuolen, ohutsuolen, tyhjäsuolen, sykkyräsuolen, paksusuolen ja peräsuolen. Siellä on kaikki keskeiset elimet nimenomaan vatsaontelon puolella. No, toi aiheuttaa nyt sitten taas logistisesti, eli kuljetusteknisesti toi pallea tiettyjä hankaluuksia, että nythän sen lävitse täytyy saada kulkemaan ravintoaineet,
Ja sen lävitse täytyy saada kulkemaan aortan kuskaama veri. Ja sitten myöskin alaonttolaskimo tulee tuolta pallean lävitse kohti sydäntä. Mutta nämä kyseiset letkut on kaikki syntyneet jo ennen pallean muodostumista. Eli toi pallea sitten ikään kuin vaan kahmaisee ne tonne sisäänsä. Et se on sitten täysin umpinainen tiivis rakenne, josta nämä äsken mainitut putket menee. Eli toi ruoansulatuskanava kulkee, aortta menee tosta läpi ja alaonttolaskimo tuo sieltä verta takaisin sydämeen.